hyväksytään. Super VNL Cup finaali liikkeellä. Lähtölaukka numerolle 5 Toivepeippo. Alussa jää 3 Vakanssi. Johtoon avaa 2 Vilnettä. Rinnalle ilmestyy 6 Visamari. 1 Jokori seuraa kolmantena. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja siellä kärkipaikalla 2 Vilnettä, 3 Vakanssi laukkaa. Johtava rinnalla 6 Visamari, 1 Jokori toisessa, sisällä 4 Monityttö kolmannessa. Sen rinnalla pullaa 8 Ilotkaar, toista rataa seuraavana 7 Rajatuisku, 3 Vakanssi nyt askelillaan ja vauhdilla kolmatta eteenpäin. Toisella seuraavana 9 Kihiste. Takasuoralla 2 Vilnettä kärjessä, 3 Vakanssi nyt rinnalta johtoon ja avaus 534.0. Takasuora lopussa puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Takajoukoista tulee nyt kolmatta 11 Aikajätkä. 3 Vakanssi johtaa lähtöä lähinnä, 2 Vilnettä, 1 Jokori sisällä. Toista ilman vetoapua 6 Visamari, sen perässä 8 Ilotkaar. 11 Aikajätkä jatkaa kolmatta, samoin nyt 7 Rajatuisku ja 9 Kihiste. Sisällä seuraavana 4 Monityttö, toista rataa 12 Kisavinkki, 10 Viaton, 15 Kipaus. Etusuora alkaa ja 1200 metriä maaliin. Super VNL:n päätöskohdetta johtaa 3 Vakanssi. 11 Aikajätkä edennyt toiselle ilman vetoapua. Toisessa parissa näin 2 Vilnettä, 6 Visamari ja avauskilometri täyttyy aikaan 32.5. 7 Rajatuisku kärjen ulkopuolella kolmannella, perässään 9 Kihiste, kolmatta seuraavana 12 Kisavinkki, nyt myös 13 Hosta ja 15 Kipaus. Etukaarteeseen mennään numeron 3 Vakanssi johtaessa, 11 Aikajätkä rinnalla, 7 Rajatuisku jatkaa kolmannelle juuttuneena, takanaan 9 Kihiste. Sisällä lähinnä johtavaa tulee 2 Vilnettä, rinnallaan 6 Visamari. Sitten parissa 1 Jokori, 8 Ilotkaar, tämä rinnalla kolmannella 12 Kisavinkki, neljättä hyökkää 15 Kipaus. Nyt 6,5 metriä maaliin, laukka numero 12 Kisavinkki, 3 hevosta aivan rintarinnan, 3 Vakanssi, 11 Aikajätkä, 7 Rajatuisku, 27.03 500 ja takasuoran lopussa on 500 metriä maaliin. 15 Kipaus etenee edelleen hyvin ulkoratoja kohti kärkeä ja johtopaikalla menee 3 Vakanssi. 11 Aikajätkä rinnalla, 7 Rajatuisku yrittää kolmatta, ei nyt etene. Hylätään numero 5 Toivepeippo, liiat laukat, ja hylätään numero 14 Siristin, liiat laukat. 15 Kipaus jyrää hyvin edelleen neljättä rataa ja 3 Vakanssi sisäradalla vaikeuksissa. Johtoon siirtyy 11 Aikajätkä, kun on 200 metriä maaliin. Neljättä tuleva 15 Kipaus nyt toiseksi ja voittokamppailuun. 7 Rajatuisku syttyy vielä välissä uudelleen ja seuraavana tulee nyt 1 Jokori. Vajaat 100 maalia, 15 Kipaus kärkeen. 11 Aikajätkä, 7 Rajatuisku kamppailussa kakkosijasta, kun maalissa ensimmäisenä 15 Kipaus. Käsittelyyn saapumassa numero 15 Kipaus, jonka kasvattaja on Paavo Impola Pattijoelta. Sen omistaa Pasi Impola Pattijoelta, joka myöskin valmentaa. Ja voittajaa hoidasti Ahti Antti Roiko. Parhaimmat onnittelut. Viimeinen puolikas 29.0. Ja lähdön tulojärjestys kokonaisuudessaan oli 15, 11, 7. Voittajan kilometriaika oli 28.3. Super VNL Cup-finaalin voittajahevoselle kapteeni Igor Loimi ja Teivon Ruusuke. Lisäksi voittajahevosen omistajalle kapteeni Igorin lahjoittama noin 10 000 markan arvoinen tarvikepaketti, jossa kilpakärryt, silat ja rehut. Loimittamassa kapteeni Igorin edustajina
Jukka Keltto ja Pertti Veltto-Virtanen sekä Pohjois-Hämeen Hippoksen puheenjohtaja Reino Kanerva ja Tampereen Ravirataon hallituksen jäsen Matti Kuusela. Onneksi olkoon kipaus Pasi Impola ja Ahti Antti Roiko.